Okei. Inferno psykoosi video part 2. Tässä osassa maistamme infernoa. Tervetuloa, että kamera tarkentaa. Kyllä, on se aina tarkka. Joo. Elikkä heti ensimmäisenä huomaan, että chilien määrä on ainakin tässä yksilössä huomattavasti alhaisempi kuin vanhan liiton infernossa. Onko tästä mitään? Ihan hyvä se on. Kuvailutulkkaus on kuitenkin tärkeämpi. Joo. Voidaan vähän valoa vasten katsella infernoa. Tuolta se näyttää. Rasvakimaltaa. Ai. Chilejä on aika vähän. Mutta tulisuushan piilee kastikkeessa, ei chileissä. Chilit ovat lähinnä vain maun vuoksi. Täällä on kaksi punaista osunut tähän ja sitten kaksi tällaista jalapeenot slicea. Sipuleita löytyy niin kuin ennen vanhaa. Joten eiköhän laiteta nämä ottimet sitten tästä helvettiin. Näitä ei tarvita, kun syödään pakastepizzaa. Tämä pizza käteen syödään pizzaa niin kuin pakastepizzaa kuuluu syödä. Ihan ns. Normaalisti. On. Kyllä. Maku on pysynyt aika lailla saman. Vettä väliin. Tässä on kuitenkin tullut vuosien varrella levelattua itseä chilipäänä jonkin verran. Sanoisin, että olen tällä hetkellä jo ehkä level 57 chilipää siinä, missä olin Inferno-pizzan kulta-aikoina. Ehkä 45, en tiedä. Tää sinne päin. Mutta kuitenkin, hyvähän se edelleen on. Työviikon aikana kasvaneet kynnekin näkyy hienosti. Oleellista. On. Ehkä niissä chileissä sittenkin on vähän tulisuutta mukana, koska tää kohta, mihin mä oon nyt päässyt, ei sisältänyt chilejä, vain soosia. Niin ehkä se loppu pieni boosti sitä tulisuudesta tulee tosiaan näistä chileistä itsestään. Mutta oikein hyvää. Pyysitte maisteluvideoita. Tässä on. Edelleen jatkaa samaa linjaa, menkää ostamaan Inferno-pizzoja, me tarvitaan tämä känni-iltojen ja krapula-aamujen ykkönen ihan Lidlin vakiovalikoima alle 2 euroa. Ja varmasti lähtee päivä käyntiin, kun tämmöisen vetäsee napaan, niin kyllä myös suolisto toimii paljon paremmin. Muutenkin herättää kivasti. Yes. Kiitoksia. Inferno-raportti voi päättyä tähän näin. Eiköhän me näillä pärjätä.